Så härligt att på nytt igen möta er. Johanna, det är så bra att se dig. Och jag förstår att ni mår gott och bra. Ja, men så säger man så. Varför talar man att det var ett dåligt huvud? Jag tänkte säga någonting, tala någonting den här morgonen eller förmiddagen om den heliga ande och dess smörjelse. Man måste bo på östra hängeste och inte rosta. I första Johannesbrevet. En som heter Johannesakirjesta. Så läser vi det andra kapitlet, verserna 26 och 27. Toisesta luvusta, jaket 26 ja 27. Där skriver aposteln på det här viset. Näin hän kirjoittaa. Vad er beträffar så förbli i den smörjelse som ni har tagit emot av honom. Och ni behöver inte någon som undervisar er, utan vad hans smörjelse lär er om allting är sanning och inte lögn. Förbli i honom så som han har lärt er. Mutta mitä teihin tulee, se voitelu, jonka saitte häneltä, pysyy teissä, ettekä te ole kenenkään opetuksen tarpeessa. Hänen voitelunsa opettaa teitä kaikessa, ja se opetus on totta, eikä valhetta. Niin kuin se on teitä opettanut, niin pysykää hänessä. Sovirja de Jesus. Niin mä nyt pyydän sinua, Herra, att du ska välsigna den här stunden. Et sinä siunat tätä hetkeä. Rör vid våra hjärtan. Kosketta meidän sydämimme. Helige ande, välkommen till oss. Tervetuloa, pyhä henki. Tack att du ska låta din egen kraft fylla oss var och en. Kiitos, että sä täytät meidät sun voimallasi. Och låt oss på ett bättre sätt förstå den helige andes smörjelse. Ja, mä haluamme oppia ymmärtämään paremmin pyhän hengen voitelua elämässämme. Kunskapen om den helige andes kraft. Ymmärrys ja opetus pyhän hengen voimasta. Eller så som Johannes beskriver den här med ordet smörjelse. Niin kuin Johannes täällä kuvaa sanalla voitelu. Är egentligen en alldeles utomordentlig angelägen utrustning för oss alla. Ja, se on sellaista, mitä me emme voi elää ilman. Många människor, många kristna människor lever idag långt ifrån det sprudlande och flödande liv som Gud hade tänkt för oss. Ja, valitettavasti on liian monta kristitty, joka on vailla tätä sitä elämää ja voion, mitä Herra on tarkoittanut meille. Därför jag bet Gud om nåd. Sen takia olen pyytänyt Herralta armoa. Att få ge en förkunnelse så det börjar flöda i ditt inre. Että se voisi vapauttaa sua, niin kun se virta voi virrata sinun kauttasi. Mulla oli etuoikeus eilen. Att få se, tala i TV7. Että sain puhua siellä TV7:ssä. I ett direkt sänt möte. Suorassa lähetyksessä. Och de kallade den heliga andes kväll. Ja sehän on se pyhän hengen ilta. Och vi hade ju gjort upp ett körprogram. Ja meillä oli tietysti joku kaava sen kokouksen. Och vi var inställda på att följa det helt. Ja, sehän oli kuin tavallinen se, että mä ajattelin, että sitä seurata. Men vi hade inbjudit den helige ande att vara med. Mutta nyt kuuluu asia, että mä olin tietysti, olimme pyytä myös pyhän hengen paikalle. Och plötsligt började hända saker. Ja yksi-kaksi alkoi tapahtumaan asioita. Och vi upplever Guds närvaro på ett alldeles särskilt sätt. Ja me koimme Jumalan läsnäoloa erityisellä tavalla. Så när det var tid för mig egentligen att sluta. Ja sitten kun oli mun vuori oikeastaan lopettaa. Då flödade det en sån kraft av den helige ande. Ja silloin oli sellaista voitelua meneillään, että att producenten bara stod så här. Ja ohjaaja vaan, tai tuottaja vaan seisoi siellä ja ohjaaja teki näin. Jatka vaan. Och när vi sedan i avslutningen, när lovsång började sjungas. Ja sitten kun alettiin siinä lopussa ylistämään. Så smorde vi många olja och bad. Niin me voideltiin ihmisiä öljyllä ja rukoltiin heidän puolestaan. Vi smorde så rikligt att min olja tog slut. Se mun öljyni loppui, siis pullon öljyllä. Och jag tror att Gud vill att vi ska bli smorda rikligt. Ja usko siihen, että Jumala haluaa voidella meidät runsaasti. Att vi ska ha mycket av Jesus i våra liv. Että Jeesus on todella paljon meidän elämässä. För denna smörjelse får oss att på ett enkelt sätt kunna följa Jesus. Joo, tämä pyhä henki voitelu auttaa meidät seuraamaan Jeesusta helpolla yksinkertaisella tavalla. Det var den smörjelsen som förvandlade lärjungarna. Ja se oli se voitelu, joka muutti opetuslasten elämän. Från att vara inlåsta i fruktan för judarna. Ne oli siinä pelon vankeissa ja jossakin huoneessa johtajia, juutalaista johtajia vastaan. Till att gå ut och börja predika. Voitelu ja pyhä henki sai heidät mennä
menemään ulos ja julistamaan evankeliumia. Och den av lärjungarna som var mest skadad. Ja se, joka oli ehkä eniten haavoitettu opetuslapsissa. Som hade gjort den största förlusten. Joka oli tehnyt sen suuren erehdyksen. Petrus. Niin Pietari. Han som går ut och gråter bittert för att han förnekar sin mästare. Niin hän, joka itki katkerasti siitä, että hän oli kieltänyt mestarinsa. Han är den som träder fram och predikar. Hän on se, joka nousee esille. Ja julistaa. Han hade inte en självkänsla. Nu ska ni få se på en som kan det här. Ei hän ollut sellainen itsevarmuutta. Kyllä mä tän on homman osaa. Utan fylld av den helige ande. Sen takia, että hän oli täynnä pyhä henkeä. Predikade han. Niin hän julisti. Så 3000 män frälsta på en dag. Niin, että 3000 ihmistä tuli uudessa syntyvät yhdessä päivässä. Den smörjelsen behöver vi. Ja tätä voitelu me tarvitsemme. I det här landet. Tässä maassa. I mitt hemland. Ja mun kotimaassani. När Jesus kom till sina lärjungar. Ja kun Jesus tuli opetuslastensa luo. Så var de flesta av dem inte teologer. He eivät ollut teologeja. Det var ingen av dem som var teologer. Ei kukaan heistä ollut teologi. Men det var en hooper fiskare. Vaan hän oli kaastaja. Alla av dem kunde säkert inte läsa och skriva. Kuinka moni heistä pystyi edes lukemaan, emme tiedä. Men några kunde det. Ehkä jotkut heistä osasivat. Och det var enkla män. Mutta hän oli yksinkertaisia miehiä. Han kallade en tulltjänsteman. Ja hän myös kutsui tullimiehen. Eller egentligen två. Tai oikeastaan kaksi. Men det var säkert Matteus. Ja, mutta se oli Matteus. Som fick uppleva att få kallelse av Gud och tjäna Herren. Hän sai kutsun seurata Herraa ja palvella häntä. Men vad hände med dessa lärjungar? Mutta mitä tapahtui näiden opetuslahden? Jo, de fick ta emot helig ande. He saivat ottaa vastaan pyhän hengen. Och en dag sänder Jesus iväg 72 stycken lärjungar. Ja eräänä päivänä hän, Herra lähetti 72 opetuslasta liikkeelle. Och han säger ta emot helig ande. Ja hän sanoo ottakaa vastaan pyhän hengen. Och så drar de iväg och predikar. Ja sitten he lähtevät liikkeelle. 2 ja 2. Kaksi ja kaksi. Ungefär som jag och Pauli nu. Vähän niin kuin minä ja Pauli tässä. 2 ja 2. Me lähdemme. Eller jag och min evangelistkamrat i Sverige, Göran Duveskog. Ja, tai sitten minä siellä Ruotsissa Göran Duveskogin kanssa. För det mesta drar vi iväg 2. Yleensä me ollaan niinku kaksi. Ibland delar vi på oss. Joskus me emme toimi yhdessä. Men så får vi uppleva någonting fantastiskt. Mutta silloin kun me tämän teemme, me koemme sellaista erityistä asiaa. När vi går sida vid sida. Kun me kuljemme yhdessä. Så rinta rinnan. Så Gud är välsignad. Niin Jumalan siunas on erityisellä tavalla kansaa. Och det finns ett löfte. Ja siellä me löytyy myös lupaus. När vi håller ihop. Kun me ollaan yhdessä. En jagar 1000. Yksi hän saa 1000 pakenemaan. 2 jagar 10 000. Saa 10 000 pakenemaan. Det är rätt fantastiskt. Se on aika monen lisäys. Så ensam kan du möjligen jaga 1000. Ehkä sä saat 1000 turpiin. Men när du knyter samman. Mutta kun ollaan yhtä. Med systrar och bröder. Veljen sisarten kanssa. Och med den helige ande. Ja pyhä hengen kanssa. Då jagar du 10 000. Ja sitten saadaan viholliset todella pakenemaan suurissa määrin. Det är därför Jesu bön som du citerar. Det är så viktigt. Sen takia Jeesuksen rukous on niin tärkeä. Jag ber att de ska bli ett. Ja mä rukoilen, että heitä tulisi yhtä, olisi yhtä. Och den gemenskapen handlar om andens gemenskap. Ja nythän on kysymys hengen yhteydestä. Inte samfundens gemenskap i första hand. Ei kirkkopoliittinen yhteys. Det är inte kyrkopolitik. Ei ole kirkkopolitiikasta kysymys. Men han talar om andlig gemenskap. Jeesus puhuu hengen yhteydestä. Och nu går lärjungarna ut och predikar. Ja silloin, ja sitten opetuslähtivät liikkeelle. När de kommer tillbaka. Ja niin, när 72 kunde tulla takaisin. De är så lyckliga så de vet knappt vilken ben de ska stå. Ja, de är onnellisia. Och de vill berätta för Jesus att de har varit med dem. Ja, de kertoo Jeesukselle mitä on tapahtunut. Du förstår Jesus, sådana möten som vi har haft den här resan, har du aldrig varit med om. Herra, sä et ole tällaisia kokouksia, mitä meillä on ollut tämän aikana. Silloinkaan edes ollut saman. Det är som om de vill övertrumfa Jesus. No ikään kuin halusin, kun vähän niin kuin osoittaa, että kyllä mekin osamme ehkä vielä enemmän kuin sinä, Herra. De onda andarna lyder oss. Katso, demonitkin lähti liikkeelle. Vi kastar ut sjukdomar. Ja, sairaudet lähti. Ja, vi har haft en seger. Hän on ollut voitossa matka. Då säger Jesus. Jesus sanoo. Det är bra allt det där. Det var kaikki hyvä. Det är härligt allt det där. Ihana myös. Men hörni, gläds inte över att andarna är underdolda. Mutta älkää nyt ensisijaisesti iloitko siitä, että demonit teitä tottelevat. Gläds över att era namn
Mut siitä, että nimenne är skrivna ovat kirjoitettu i himmelen. I taivassa. I en annan bibelöversättning läser jag. Toisessa käännöksessä lukee näin. Gläds över att era namn är kända. Että iloitka siitä, että teidän nimenne tunnetaan. I himlen. Taivaassa. Alltså den som är smord av Gud. Se, joka on voideltu pyhällä hengellä. Blir känd i himlen. Heitä tunnistetaan taivaassa. Vietat. Kommer du ihåg när apostlarna arbetade för fullt? Muistat han kun apostlet teki kunnolla töitä. Och de där präst, alltså skeva söner. Ja sitten oli nämä veljet, skevan veljet. när de tar sig för att liksom i den namn Paulus predikar så driver vi ut orena andar och alltihop det där. Ja han sanoi jotenkin tähän tyyliin, että me ajamme ulos se Paavali, mitä hän, siinä nimessä, mitä hän julistaa, niin me heitämme nämä demonit ulos. Men de onda andarna svarar. Ja, mutta pyhät henget, eikä huono. Jeesus känner dig. Pahat henget sanoivat. Paulus är dess välbekant. Jeesus me tunnemme ja Paavali myös. Men ni. Mut te olet. Och så rysar de på dem. Niin sitten ne sai turpinsa niitä. Demonivoimat hyökkäs heitä päällänsä. De som trodde de var segrare. Nehän kuvittelen, että me ollaan voittajia. De är losers, de är förlorare. Mutta he olivat ihan päinvastoin, ne sai turpinsa. Vi behöver få uppleva att smörjelsen får oss att följa Jeesus. Kato, voitelus on aikaan sen, että me todella seuraamme Herraa. Till fiskarna så Jeesus sanoi kalastajille. Följ mig. Seuratkaa minua. Det är egentligen den enda order vi behöver lyssna på. Se on oikeastaan ainoa käsky, mihin meidän tulisi olla kuuliaisia. För när du vill följa Jesus. Kun haluat seurata Jeesusta. Så kommer du att uppleva dess härlighet och dess kraft. Niin silloin sä myös koet sen kirkkauden ja sen voima, mitä liittyy siihen seuraamiseen. Det var budskapet som Jesus gav. Ja sehän oli se, mitä Jeesus sanoi heille. Seuratkaa minua. En man sa. Joku sanoi näin. Låt mig begrava min far. Ei, mulla on hautaja sitten, että en mä oikein ehdi. Jeesus sa, låt dem döda begrava sina döda. Mutta Jeesus sanoi, että anna kuolleet haudata kuolleensa. Det var inte så att Jesus inte tyckte om begravningar. Ei se tarkoittanut, että Jeesus olisi hautajaisia vastaan. Men han såg att den där mannen hittade en väg att backa. Mutta siis hän huomasi, että tämä mies oli löytänyt sellainen tekokeino perääntymään. Ibland vill vi backa. Joskus mekin halutaan perääntyä. Herre, det börjar bli allt för varmt och hett runt omkring mig. Nyt on kyllä vähän liiankin kovat puitteet. Men den heliga ande vill leda oss på ett underbart sätt. Mutta pyhä henki haluaa silti kaikessa johdattaa meitä ihanalla tavalla. Följ mig, sa Jesus. Seuratkaa minua, Jeesus. Och när vi beslutar oss för att följa Jesus. Ja kun me päätämme seuraamaan häntä. Då Guds kraften kommer över oss. Silloin se voitunut, niin kuin se voima tulee esille meidän kauttamme. Vi blir inte fullkomliga. Meistä ei tule siinä mielessä niinku täydellinen. Men vi känner honom som är den fullkomlige. Mutta kun sä tunnet häntä, joka on täydellinen. Och han som är den fullkomlige. Ja hän, joka on se täydellinen. Kommer att bearbeta oss. Hän tekee meissä töitä. På ett sådant sätt. Sellaisella tavalla. Att det slutet omöjligt att besegra församlingen. Että sellaisella tavalla, että vihollisella ei pysty vaan voittamaan meidän. Och Jeesus sa. Ja hän sanoi, när den heliga ande kommer över er. Kun pyhä henki tulee teihin. Då ska ni få kraft. Niin silloin te saatte voiman. Och bli mina vittnen. Ja olemaan minun todistajani. Det står inte när den heliga ande kommer över er. Hän ei sanonut, että kun pyhä henki tulee teihin. Då jobbar ni er uttröttade. Niin silloin te teette ikoisesti töitä, että kaikki näytte. Då kommer ni gå med sänkt huvud. Ja silloin te kuljette päätä alanpäin. Och tänka Gud om det ändå vore över snart. Ja ehkä ajattelemme, hoi, että jos tämä nyt olisi ohi. När den heliga ande kommer över oss. Mutta kun pyhä henki tulee meidän yllämme. Kommer du in i ett kraftfält? Ja meihin, niin silloin sä kuljet voimassa. Är det inte underbart att vi har ett kraftfält runt oss? Ja, eikö se ole ihana, että meitä ympäröi tällainen Jumalan voima ja suojelu? Ja, men säger du, jag känner det inte så väl. Mutta sitten sä sanot, että ehkä mä en tunne oikeastaan mitään. Börja be den heliga ande om hjälp. Mutta sä voit pyytää ja sanoa. Ska du få smaka en härlighet som du inte trodde var möjlig? Että Jeesus ja pyhä henki auttaa sua, niin silloin sä tulet kokemaan sen todellisuuden. Vad vill Gud med smörjelsen? Mitä sä haluat oikein voitelulla? Han vill att vi ska se framåt. Siis mitä hän haluaa, että meillä voitelulla? Han vill att vi ska blicken riktad uppåt. Hän haluaa, että me katsomme eteenpäin ja ylöspäin. Har du tänkt på när vi kör bil? Oot sä ajatellut, kun jos ajat autoa? Så har vi backspegel. Niin meillä on näitä, mikä se on se?
Peruutuspeili. Se vi har en mitt inne i bilen. Meillähän on yksi siinä keskellä autoa. Och så har vi en på var sida. Ja sitten jokaisella ovella sivulla. Men jag lovar dig. Mä lupaan sinulle. Att om du kör din bil. Ja kun ajat autosi. Och bara tittar i backspegeln. Ja jos katsot vaan näihin peileihin. Så smäller det framåt. Silläs kyllä silloin kolari tulee. Därför du har ingen koll framåt. Koska sä et silloin katso eteenpäin. Så man ska inte se i backspegeln för ofta. Ei, ja kun ajaa autolle, ei voi ajaa silloin vaan katsomassa näihin sivupeiliin. Man kastar en blick nu och då. Mutta joskus mehän vilkaisemme niihin. Ibland lever vi i det förgångna. Me joskus me elämme liikaa menneisyydessä. Men Herre vill föra oss in i någonting nytt. Mutta Herre haluaa viedä meidän johonkin uuteen. Det är därför jag predikar väckelse. Sen tackar man julista herätystä. Det är därför jag säger att jag tror på väckelse. Sen tackar man uskon siihen, että herätystä on. Det är därför jag säger att Jesus kan göra under. Sen tackar man sanoo, att Jesus tekee ihmeitä. Jag vet att han gjorde under bakåt i tiden. Joo, mä voin vilkaista taaksepäin ja näen, että hän on tehnyt ihmeitä silloinkin. Jag tackar Gud för alla de som har tjänat Herren. Mä kiitän niistä, jotka on palvelu Herraa aikaisemmin. Men jag längtar efter något annat. Mutta mä janoan vieläkin jotakin mitä uutta. Jag tackar Gud för Benny Hinn. Jag tackar Gud för en sån som Benny Hinn. Ja, men kiitän Benny Hinnistä. Jag tackar Gud för Nilo Ylivainio. Ja, men kiitän Nilo Ylivainiosta. Jag tackar Gud för de stora männen som har gått för oss. Ja, men kiitän niistä, jotka suurista palvelijoista, jotka on kulkenut ennen meitä. Men det är inte slut. Men se ei ole loppu. Gud vill någonting mer. Jumala haluaa jotakin enemmän. Han vill att vi ska se framåt. Han haluaa, että me katsomme eteenpäin. Han vill att vi ska se den möjligheten som finns. Han haluaa, että me näemme ne mahdollisuudet, mitä meillä on. Djävulen vill gärna få oss. Mutta paholainen tietysti haluaa saada meidät. Förlora blicken framåt. Että me menetämme niinku tulevaisuuden suunta. Och så säger Herren på det här viset. Mutta Herra sanoo näin. Ni har inte utvalt mig. Eihän te ette ole valinnut minut. Men jag har utvalt er. Mutta mä olen valinnut teidät. Och jag har bestämt om er. Ja minä olen päättänyt teistä. Att ni ska gå ut och bära frukt. Että se tulette menemään ja kantamaan hedelmää. Det är det vi ska göra. Se on se mitä vi ska teemme. Vi ska vara fruktbärande. Me ollaan hedelmän kantajia. Jag brukar använda en annan bild ibland. Ja joskus me käytän toista kuvaa. Församlingen. Seurakunta. Guds verk. Siis Jumalan työ. Måste bli gravida igen. Meidän pitäisi tulla raskaaksi uudestaan. Vi måste börja vänta barn igen. Meidän pitäisi tulla raskaaksi. Vi måste börja vänta att människor ska bli frälsta. Se tarkoittaa, että me odotamme todella, että ihmiset syntyvät uudestaan. Det blir så tyst i hemmet. Muuten tulee hiljaa se kodissa. Jos ei kodissa ole lapsia, on hiljaista. Församlingen behöver nya barn. Seurakunta tarvitsee uusia lapsia. Och vi behöver lite nytt blod. Ja uutta verta. Och när vi får detta. Det kommer sanes idag. Då börjar glädjen flöda. Se vad ni har tulle. Tänk vad roligt det är med nyfrälsta. Eikö se ihana kun tulee vastuuskon syntyneitä seurakuntaa? Ja fick döpa en man vid tillfället. Kastan eräs miestä. Förlåt mig, jag ska säga så här. Nej, men sa du nej. Det blev lite fel. Jag var med i en dopförrättning. Olin kastetilaisuudessa mukana. Och det var nere i Skåne, längst ner i söder. Det var i Skåne, siellä Etelä-Ruotsissa. Och man hade bett till Gud med en lång rad människor. Ja, siellä oli rukoiltu monien ihmisten kanssa. man skulle döpa en man. Ja sitten oli kastetilaisuus erään miehen kohdalla. Och han hade haft ett fruktansvärt liv. Ja hänellä on ollut tosi rankka elämä. Men nu hade han blivit frälst. Mut nyt hän oli pelastunut. Och så kommer han i den vita vackra dopdräkten. Hän on sitten se valkea puku, kastepuku päällä. Och en stor keps på huvudet. Ja sitten oli iso tällainen lippis päässä. Med ett märke där framme. Ja lippiksessä oli merkki. Ja dopdräkten sitten, det ser inte bra ut. Ja, mutta se, joka oli, vastasi sitä kastetilaisuutta, hän ei kokee, että se ei oikein näyttänyt hyvälle. Sä hörde, kan du inte ta av den kepsen? Ja sitten hän pyysi, eikö sä voit ottaa sen lippiksen pois? Ja mannen svarade, nej det gör jag inte. Ja mies vastasi, ei! Jag har syndat så mycket i den kepsen. Ja. Olen tehnyt niin paljon syntiä sen lippiksen kanssa. Så den behöver också dränkas ordentligt. Ja se pitää saada tonne todella sitten kasteveteen haudattua. Och så döpte de honom med kepsen på. Ja sitten hän haudattiin sillä lippiksen päällä. Det är ganska trevligt med nyfrälsta. Eikö se ihana, kun on just tällaisia vastaankuskon tulleita ihmisiä? Människor som blir fyllda av Guds heliga ande. Jotka täyttävät pyhällä hengellä. Ja till saken hör. Ja sitten den här mannen blev döpt i ande. Blev döpt i
vatten. Ja kun sitten kuuluu, että kun hänet kastettiin, så flöt kepsen på vattenytan. Niin sitten lippis tietysti veden pintaan. Ja men det var fullt av bubblor under vattenytan. Mutta sitten se oli paljon kuppia siinä vedessä. För mannen blev döpt i anden. Ja mitä tapahtui? Hän täytyy pyöllä hengellä. När han var nedsänkt i vatten. Silloin kun hän oli veden alla. Och så kommer han upp och talar i nya tungor. Ja sitten kun hän nousee vedestä, hän puhuu uusin kielin. Vi behöver smörjelse. Me tarvitsemme sitä voitelua. I det här fallet var predikanten försiktig. Ja tässä tapauksessa saarnaaja oli varovainen. Du behöver nog ta av dig kepsen. Så pitää kyllä ottaa tuon lippiksen pois. Men ibland hänger vi upp i småsaker. Mutta me joskus me jäämme kiinni. Niin ne pikkuasioita. Istället för att välsigna människor. Ja sen sijaan, että me vaan siunasimme ihmisiä. Lever du i anden idag? Jos elät hengessä tänään. Lever du i smörjelsen idag? Elätkö voitelussa tänään? Då ser du framåt. Silloin sä katsot eteenpäin. Det är inte ni som har utvalt Herren. Niin koska Herra, emme ole valinneet Herran. Utan Herren som har utvalt oss. Vaan Herra valitsi meidän. Vi behöver inte vara expert på religiösa frågor. Nej, men tar det alla liksom experter teologisessa ja uskonnollisessa uskontokysymyksessä. För att bli fylld av anden. Att me voisimme olla täynnä pyhää henkeä. Du är bara vara längtande. Mutta että meillä on halu ja kaipuu siihen. Du behöver vara hungrig. Et me ollaan nälkäisiä. Du behöver säga Gud, jag måste ha det. Niin kuin, että me sanomme Herra, me tarvitsemme. Du behöver inte kunna Bibeln utantill. Ei sun tarvitse osata Raamattua ulkoa. En del är superduktiga och kan Bibeln utantill. Me tiedämme, että niitäkin ihmisiä on olemassa. Men det är inte alltid de följer den. Mutta moni heistä, vaikka ne osaa sitä Raamattua ulkoa päin. Men man kan den. Mutta ei ne seuraa. Utan och innan. Mutta kyllä osaat, kyllä siinä mielessä niin kuin Raamattua. Men jag säger, det är en sanning idag. Mutta on totuus. Det är bättre att vara fylld med den helige andens smörjelse. On tärkeämpi ja parempi olla täynnä pyhän hengen voimaa ja voitelua. För den helige ande har en stor uppgift. Koska pyhän hengen on yksi erittäin suuri tehtävä. Och det är att när vi läser Guds ord. Ja silloin kun me luemme Raamattumme. Så gör den helige ande bokstaven levande. Pyhä henki tekee sanasta eläväksi. Jag har predikat i 50 år. Olen julistanut 50 vuotta. Det tror ni ju inte när ni ser ei, på mig. Jag ser ju minun. Så ung. Ja, men han är ung i nuorekas. Och jag är ung i hjärtat en gång. Det kan jag lova dig. Sitä mä kyllä lupaan teille, että mä oon nuori sydämeltäni. Men så, fastän jag har predikat i 50 år. Ja vaikka olen julistanut 50 vuotta. Så kan jag ibland komma och läsa ett Guds ord. Ja sitten aina välillä lukee sanaa. Och jag tänker, men vad menas med det här? Niin, kyllä mä silloinkin voi, vielä 50 vuoden jälkeen voi miettiä, mitä hän tää tarkoittaa. Och så börjar man studera Guds ordet. Sitä alkaa niinku tutkia Herran sanaa. Och plötsligt. Yhtäkkiä. Ibland oväntat. Ja vi yllättäen monasti. Lyser den helige ande på sanningen. Niin pyhä henki näyttää sen sanan merkitys. Och så upptäcker vi. Ja silloin huomaamme. Aha, det var det du menade. Och så blir ens hjärta fyllt av glädje. Jag ska ge dig ett litet strålande exempel på det här. Jag kom till en mycket genuin pingstförsamling. Och jag skulle predika en pingsthelg. Och så bad de mig, kan du inte tala över det här ordet som står i Apostlagärningarna? Sitten kysyvät minulta, ettekö sitten voisi puhua tästä sananpaikasta Apostlan teosta? Där Joel 2 citeras. Missä citeratan tuo Joel-kirja toista lukua. Om blod, eld och rök. Siellähän puhutaan savuista ja tulesta ja... Ja får se, sa jag, om jag gör det. Ja mä mietin, että... Katsotaan nyt, jos mä teen näin. Och jag började be till Gud. Ja sit mä rukoilin Herra. Gud, jag har ju bara den där gamla vanliga uppfattningen om det här ordet. Mullahan on vaan tää traditionaalinen käsitys tästä sananpaikasta. Blod står för krig och dödande. Että verihän tarkoittaa siis sotia ja kuolemaa. Eld står för förstörelse. Ja tuli puhuu siitä tuhosta. Och rök för upprända städer. Ja savuhän kuvaa siis, että on poltettuja kaupunkia. Tuhotettu kaupunkia. Ja tähän suuntaan mun ajatukseni meni. Och jag tänkte, jag orkar inte predika det den här pingsthelgen. Emmehän nyt tätä oikeastaan halusin tää helluntai päivänä puhua. Så vaknade jag ganska mitt i natten. Mut sitten myöhemmin mä heräsin yöllä.
Och jag hörde hur Herren började undervisa mig. Ja, mä kuulin, kuinka Herra alkoi opettamaan mig. Varför ser du bara en sida? Miksi näet vain yhtä puolta? Av det bibelordet. Siitä sananpaikasta. Har du inte lagt märke till att när Joel talar om detta, så säger han, för en Herrens dag kommer den stora och fruktansvärda. Men när Petrus i sin predikan citerar samma ord, då säger han, för en Herrens dag kommer den stora och härliga. Ihana ja suurta päivä tulee. Alltså, Herre, han mindes nog bara fel. Herra, kyllähän Pietari varmasti muisti väärin. Men Herren svarar, någonting har hänt däremellan. Ei, jotakin on tapahtunut siinä välissä. Försoningen förändrar allt. Että sovitus muuttaa kaiken. Och så kom jag till den där förmiddagen, pingstdagens förmiddag. No sitten oli tämä helluntaipäivän aamu. Ja, jag sa, nu ska jag hålla en predikan som ni aldrig har hört förut. Nyt mä tulen pitämään teille saarna, mitä ei ole koskaan aikaisemmin kuullut. Ni har aldrig hört en liknande utläggning förut. Tällaista selitystä tästä ette ole kuullut aikaisemmin. Ja, jag fick den i natt. Ja mä sain sen yöllä. Och så började jag predika om blodets tecken. Ja sit mä aloin puhumaan veren merkistä. Och Herren sa, du kan berätta om människor över en hel värld. Sä voit kertoa ihmisille koko maailmassa. Som fäste sin blick på korset. Joka katsoi ristiin. Som ser när ditt hjärteblod flöda. Ja niin kun näkee, miten Jumalan veri valui. Och blodet renar dem. Ja niitä Jumala veri puhdistaa. Du ser blodets tecken. Sinä näet veren. När du ser vad Gud håller på att göra över en hel värld. Kun sä katsot, mitä Jumala tekemässä koko maailmassa, niin hän sinä näet sen veren merkki silloin. Och för egen del har jag fått uppleva det. Ja minä olen omalta puolelta saanut kokea. Jag står i Nandubar och predikar. I Nandubar i Indien. Ja, olin Intiassa julistamassa. Och den kvällen. Ja sina iltana siellä. Så kommer våra medarbetare och uppföljningsarbetare gråtande tillbaka. Ja silloin me ne, jotka olivat mun avustajien, siellä tulee itkien takaisin. Och de säger, vi hade 3000 avgörelsekort. Meillä on 3000 näitä ratkaisukortteja tehneet. Allihop beslut. Kaikki ne on loppuneet nämä kortit. Vi har inte denna kort kvar. Ei ole yhtä korttia enää jäljellä. Vi måste trycka nya kort till nästa möte. Tehdään enemmän näitä kortteja. 3000. 3000. Och vet ni, när vi kom hem till Sverige, jag och Göran Duveskog efter den resan. Ja kun minä ja Göran Duveskog sen matkan jälkeen tultiin Ruotsiin. Så var det en hetsig debatt i kristna dagstid. Silloin oli debatti, kiihkeä debatti Dagen-lehdessä. Evangelisterna kommer hem och överdriver. Ja evangelisterna, ne liiottelevat. De talar om stora segrar. He puhuvat suurista voitoista. Men vad blir det av det? No, mitä siitä tulee? Och de anklagade oss för allt mellan himmel och jord. Ja he syyttivät meitä kaikenlaisesta. Och jag sa, vi säger ingenting. Ja mä sanoin, että ei, vi berättar inte om det här. Ei kerrota tästä yhtään mitään. Vi ger dem inga intervjuer. Ei mitään haastatteluita. Och vi höll på detta väldigt hårt. Ja me olemme tiukkoja siinä. Men det går bara några månader. Ja muutama kuukausi meni. Till vår stora sommarkonferens. Ja sitten on meidän suuri kesäkonferenssi. Då är en av våra ledande pastorer från Indien på besök i Sverige. Ja silloin yksi näistä johtavista pastoreista Intiasta paikalla, meidän ystävämme paikalla. Och så börjar med att tacka oss för besöket. Ja sitten kiitä tästä meidän vierailustamme. Så säger han så här. Ja sitten hän sanoo näin. När vi var i Nandubar. Silloin kun mä olin siellä Nandibarissa. Så gjorde vi åt alla besökelsekorten. Eller avgörelsekorten. Niin meillä oli kaikki nämä ratkaisukortit. Och det var över 3000 som blev frälsta på en kväll. Ja siinä yhdessä illassa 3000 tuli todella uskoon. Och han hade ingen aning om vad tidningarna hade skrivit hemma. Eikä hän tiennyt pätkäkään siitä, mitä kristityt lehdet Ruotsissa oli kirjoittaneet. Och så säger han så här. Ja sitten hän sanoi näin. Av dessa 3000 människor. Ja näistä 3000 ihmistä, jotka teki ratkaisu Jeesuksen puolelle. Har vi redan skapat mer än 10 nya församlingar. Heistä on syntynyt 10 uutta seurakuntaa. Och någon månad senare. Ja vielä kuukausi myöhemmin. Var 100 nya församlingar skapade över området. Niin koko sen alueen on tullut 100 uutta seurakuntaa. Jag ser blodets tecken. Minä näen verenmerkki. Vi kommer att se blodets tecken över Helsingfors. Vi kommer att tulla näkemään verenmerkki.
merkin jälkeen. Finland kommer ni se blodets tecken. Ja Suomen yllä. Inte i form av att ryssarna anfaller. Ei siinä muodossa, että venäläiset hyökkävät. Men i form av att den helige ande anfaller. Vaan sen siinä muodossa, että pyhähenki hyökkää. Och sätter eld i gamla läsare. Ja saa kiivitä ja saa kiinni näistä vanhoista uskovista. Käre Gud, det är härligt. Amen. Och så var det då elden. Ja sitten oli kysymys tulesta. Och nu var församlingen spänd. Ja nyt seuraako silloin, kun mä julistin sitä. Vad ska han säga om elden? Mitä hän nyt Pirja tulee sanomaan tulesta? Och det var ju så enkelt att tala om elden. Men hän oli ihan helppo, hän puhua tulesta. Den helige ande som är över hela vår jord. Se on pyhähenki, joka on koko meidän maamme yllä. Och bara fyller den ena efter den andra. Ja hän täyttää toinen toisesta jälkeen. Han stod i Thailand. Olin Thailandissa ollut. En underbar lördag. Oli ihana lauantaipäivä. Och vi var i en stor sal. Ja me olimme isossa salissa. En församling med 400 medlemmar. Ja seurakunnassa oli 400 jäsentä. Det är väldigt stort för att vara en församling i Thailand. Ja se on suuri seurakunta Thaimaassa. Men nu hade vi plötsligt 1000 människor i mötena. Mutta nyt oli yhtäkkiä 1000 ihmistä ainakin siellä kokouksessa. Och den lördagskvällen glömmer jag aldrig. Ja se lauantai-ilta en koskaan unohda. Jag står där bara helt enkelt. Mä vaan seison siellä kun muina miehenä. Och bara talar om att Jesus är Herre. Ja mä puhun siitä, että Jeesus on Herre. Och att den helige ande vill göra någonting. Ja että pyhähenki haluaa tehdä jotain. Plötsligt hörs ett väldigt brak. Ja yksi kaksi tullut sellainen kova ääni. Och 1000 människor faller till golvet samtidigt. Ja 1000 ihmistä kaatuu maahan yhtä aikaa. Det var som Gud spelade plockepinne då. Se oli mikä Jumala... Plockepinne ett spel där man har en massa stickelse sätt. Se ikään kuin sanoi näin, että Jumala olisi keilaamassa. Och det bara lå på varandra. Ja kaikki oli ihan sekaisin. Det var röra utan like. Se oli sellainen sotku. Och så hörde vi ett bönebrys. Ja sitten alkoi tällainen rukous, yhteistä rukousta nousemaan. Och det är mina medarbetare och våra medarbetare hade räknat igenom allt. Ja sitten kun avustajat oli laskenut ja mitä oli tapahtunut. Var det mer än 200 som sa jag blev döpt i anden ikväll? Ja 200 ainakin sanoi, että mä täytyn pyhällä hengellä tänä iltana. Och 300 blev frälsta. Ja 300 tuli uskoa. Mina vänner i Buddhistland. Ja tämä oli buddhistimaassa. Där elden faller. Tuli lankeaa. Om Gud gör det i Thailand. Jos Jumala tekee sitä Thaimaassa. Om han gör det i Indien. Ja Intiassa. Om han gör det i Japan. Ja Japanissa. Eller var han än gör det. Missä tahansa. Så vill han göra det i Helsingfors. Niin hän haluaa tehdä sitä samaa Helsingissä. Han kan göra det i Stor Helsingfors. Ja Stor Helsingin alueella. Där alla är bortvända ifrån Gud. Jotka ovat kääntynyt pois Jumalasta. Men en liten skara vill möta Herren. Vai onko joku pieni joukko, jossa on pieni joukko, joka haluaa kohdata Herren. Då kommer elden att falla. Silloin tuli lankia. Kiitos Herralle. Så var det rökelsen. Ja sitten oli tämä savu. Och vad ska han säga om rökelsen? Mitä hän nyt sanoo savusta? Vad har han för någonting att lyfta fram om rökelsen? No mitä hän uutta hän voi sanoa savusta? Jag tror att en del tänkte, vi har en del medlemmar som röker, det gillar vi inte. Eikö jotka ajatellut, meillähän on muutama nää, joka polttaa ja sitä me oikein pidä. Jag vill passa på att säga en sak. Mä halusin tässä välissä sanoa vielä yhden asian. Det är aldrig bra att röka. Ei ole koskaan hyvä polttaa. Det är inte bra för lungorna. Ei, siis kehoille se ei ole hyvä. Men samtidigt så tror jag inte att själva den där lilla cigaretten stänger himlaporten. Mutta ei kyllä se pieni tupakka, ei se estä sulje porttia taivaassa. Men det finns en kraft att bli löst. Mutta on olemassa voima vapaaksi. Den ska du söka. Sitä voimaa sä voit etsiä. För din kropp är inte till för tobaksindustrin. Sun kehosi ei ole tätä tupakateollisuutta varten. Din kropp är till för den heliga ande. Vaan pyhä henkeä varten. Och så börjar jag tala om rökelse. Ja sit mä puhumaan siitä savusta. Och jag börjar läsa i uppenbarelseboken. Jag luin ilmestyskirjasta. När Gud vänder på böneskålarna. Kun han kääntää nämä rukousmaljat. Och helig rökelse, de heligas böner. Ja sitten puhutaan pyhästä savusta, pyhien rukouksista. Börjar dala ner. Ja sitten se tulee
leijuu alaspäin. Jag var inne lite på den här tanken igår här. Oli just eilen puhu vähän siitä. Jag känner att jag vill förstärka den ytterligare. Nyt haluta vähän vahvistaa tätä puolta. Gud vill göra någonting så underbart nytt. Jumala haluaa tehdä jotakin niin ihana uutta. Du ska komma i andehen och ryckning. Et sinä saa tulla niinku sanota vanhaksi hurmoksiin. Åh, säger den torre svensken. Ja sitten sanoi se kuiva ruotsalainen. Bevare mig väl. Herra, arvata minua. Jag vill gå stadigt. Minä haluan kävellä sille tasaisesti. Jag vill inte lyfta händerna och jubla. En minä halua iloita noin liian paljon ja nosta käteen. Jag vill inte falla på golvet. En mä halua kaatua lattialle. Jag vill inte tala högt i tungor. En mä halua puhua kovalla äänellä kielillä. Lägg av. Jätä. Lägg av. Du kan inte hålla på så. Vi måste istället säga, Herre, låt den helige andes kraft komma över mig. Ei, meidän pitäisi tulla päinvastoin sanoa näin. Tulko pyhä henge voima minun ylläni. Och fyller du mig så jag raglar liken full. Ja, anna minun olla vähän juosissakin, että mä voi mennä näin. No är det okej. Se on okej. Men vill du att jag ska gå lite stadigt och vara glad i hjärtat så är det också okej. Ja, jag sa väl att om mennä vähän sille tasaisemmin ja olla iloinen sydämessä, sekin on ok. Vi får akta oss så vi inte gör ett visst mönster. Ei tästä tarkoitus tehdä joku tietty tapa ja uutta muotoa. Ibland sitter man fullständigt still i bänken. Sä voit olla kun viilipytty siinä penkissä. Och man rör inte en fena. Eikä värähdä yhtään mitään. Men så kommer Herren över. Mutta sitten pyhä Jumala. Och så börjar hjärtat jubla. Ja sydän alkaa kuplia ja iloittaa. Och då försöker man tysta ner evighetsbarnet. Ja sitten yrittää niinku niinku ei mitään, olla hiljaa. Och så säger man till evighetsbarnet, tid med dig. Ja sitten joku sanoo, että ole hiljaa, älä liian paljon veteliä. Vi prisar Gud när vi är ensamma. Me ylistämme Herra, kun me olemme yksin. När ingen hör oss. Silloin kun kukaan ei kuule meitä. Men du. Kuule. Vi ska prisa Gud. Vi behöver, Gud vill ha vår rökelse. Herra haluaa mennä savumme. De heligas böner. Se on min pyhien ruko. Se rökelse. On se savu. Blir du salig när du tänker på det? Jos ajattelet näin, se tekee susta ehkä iloisesti. Får du, känner du en frihet? Tulee sellainen vapaus. Vi kan inte hålla på och bilda varandra. Ei me voida koko ajan yrittää niinku kasvattaa toisia. Utan vi får istället säga Jesus. Me sanomme Jeesus. Ge mig detta liv. Anna meille minulle tää elämä. Det är det här jag vill ha. Mä haluan sitä. För att om smörjelsen får vara i oss och över oss. Kun voitelu meissä ja meidän yllämme. Så förstår vi också den profetiska tiden. Ni silloin me ymmärrän myös sitä profetallista aikaa. Vi förstår vad klockan är slagen. Me ymmärrän mitä kello on lyönyt. Vi förstår att tiden lider mot sitt slut. Me ymmärrämme, että me olemme menossa kohti loppua. Vi förstår att snart kommer Jesus. Ja me ymmärrämme, että kohta Jeesus tulee todella takaisin. Vi förstår att det är väldigt, väldigt viktigt. Ja me ymmärrämme, että on todella, todella tärkeää. Att på nytt igen göra hela den här boken till Guds ord. Että tämä kirja on kannesta kanten Jumalan sana. Det är väldigt många idag. Moni tänään. Som säger, hela det här är inte Guds ord. Että osa tätä on Jumalan sana, mutta ei kai. Finns de som säger vi ska bara följa Nya testamentet? Jotkut sanoo, että meidän tulisi vaan seurata vaan uutta testamentia. Det står så mycket otäckt i gamla testamentet. Koska vanhasta ei ole niin paljon pelottavaa asiaa. Men man glömmer att Jesus erkände det gamla testamentet. Mutta silloin unohdetaan, että Jeesus hyväksyi täysin myös vanha testamentti. Det var Jesu bibel. Se oli Jeesuksen raamattu. Och det är som vi läser en skuggbild. Ja se mitä me näemme varjona av det som blir uppenbarat i nya. Ja sitten tulee se todellisuus, tulee uudessa testamentissa. Andra säger Paulus vill jag riva ut. Jotkut sanoo, Paavali mä haluan repiä pois. Och de som är riktigt, riktigt duktiga tror de alltså. Ne, jotka ovat todella päteviä, nehän sitten uskoo. Säger Paulus är kvinnofientlig. Joo, mutta Paavalihan oli tällainen naisvihainen. Då de läst på väldigt dåligt. Nej, de kunde ta sig huonosti sanan. För det var Paulus som lyfte fram kvinnan. Niin, juuri näin. Että Paavali hän nosti naisen toiselle asemalle. Då man inte på något sätt förstått. Ei ole ymmärtänyt. Att Paulus i sin tid. Että Paavali omalla ajallaan. Flyttade fram kvinnan i tjänst för Gud. Nosti esille nainen myös palveluun.
tekemään palvelua. Det är väldigt viktigt att vi erkänner det här som Guds ord. On niin tärkeää, että me hyväksymme Raamattu sellaisena Jumalan sanana. Problemet med våra länder. Ongelma meidän maissamme. Våra demokratiska länder. Men demokratisessa maissa. Är att vi tror att Gud också är demokrat. Että Jumala myös on demokraatti. Gud måste ju vara socialdemokrat. Tämä on ainakin sosiaalidemokraatti. Men han är inte det. Mut han ei ole. Han är Gud. Han on Jumala. Han är inte politiskt intresserad på det sättet. Ei hän sillä tavalla ole poliittisesti kiinnostunut. Utan Gud är Gud och helig dessutom. Han on Jumala ja hän on myös pyhä. Därför är sällan demokratiskt fattade beslut så mycket, har så kallat sällan mycket, lite med den heliga ande att göra. Usein ne demokraattiset päätökset valitettavasti ei ole hyvin vähän tekemistä pyhän hengen kanssa. Hur talade apostlarna? Millä tavalla apostolit puhuivat? Vi har tillsammans med den heliga ande beslutat. Olemme yhdessä pyhän hengen kanssa päättäneet. Me ja pyhän henki olemme päättäneet. Men det är ju fantastiskt. Sehän on jotakin valtavaa. Tänk att det fungerar så. Tänk att se toimi niin. När jag läser min bibel. Och luen Raamattuni. Så ser jag kvinnor som är profeter. Men näen naisia, jotka ovat profeettoja. Jag ser dem i Nya testamentet. Näen niitä Uudessa testamentissa. Döttrar till en viss Filippus. Erään Filippuksen tyttäret. Fyllda av den helige ande. Olivat täynnä pyhän hengen. Tjänade Gud med glädje. Palvelivat Herra ilolla. Alltså ibland tror vi att får jag inte ha exakt samma uppdrag som han eller hon. Joskus voimme ajatella, että jos mulla ei ole sama tehtävä kuin tuo, Du är inte anden över mig. Silloin henki ei ole mun ylläni. Men när du får ett annat uppdrag. Mut kun sä saat jo toisen tehtävän. Än det alla de andra har. Se erilainen kuin muilla on. Ska du prisa Gud. Niin silloin sun pitää ylistää Herra siitä. Du är lika viktig. Olet yhtä tärkeä. Om du profeterar i gudstjänsten. Vaikka kun profetoit Jumalan palveluksessa. Eller om du skriver på maskin på expedition i kyrkan. Tai olet siellä toimistolla töissä. Du kan vara lika fylld av anden. Riippumatta siitä, mitä teet, sä voit olla yhtä täynnä pyhän henkeä. Lika användbar. Yhtä paljon käytössä. Jag är allergisk mot det där. Mä oon niin allerginen sitä kohtaa. När man tror att predikanten är så stor. Että saarnaja on niin suuri. Vi har ett uppdrag av Herren. Meillä on tehtävä Herralla. Men jag vet inte om du vill dela med mig. Ei mä tiedä, jos sä haluat jakaa tämän mun kanssani. Därför att jag ska göra räkenskap en dag. Koska minäkin joudut tekemään tilipäätöstä eräänä päivänä. Vad jag har predikat. Mitä olen julistanut. Siitä mitä olen julistanut. Det slipper du göra. Siitä sä pääset. Jag har sett att julista. Jag tror att vi ska börja se med en ödmjuk blick på varandra. Meidän tulisi katsoa toisiamme nöyrällä tavalla. Vi hade en vaktmästare i en församling jag tjänade. Meillä oli sellainen vahtimestari eräs seurakunnassa, missä palveli. Han var jättehärlig. Hän oli todella ihana ihminen. Varenda söndag morgon. Aina joka sunnuntai aamu. Så stod han och tog varenda en i hand. Joka otti jokaista henkilöä kädestä. Och så sa han välkommen till kyrkan idag. Tervetuloa kirkkoon tai seurakuntaan tänään. Och så tillade han ofta. Usein hän sanoi. Idag förstår jag att vi ska ha ett underbart möte. Ja tänään me ymmärrän, että meillä on ihana kokous. Och så kom jag som predikant. Ja sitten mä olin siellä puhujana. Kanske var jag annonserad att predika. Ehkä minusta oli... Då stod han där. Välkommen predikanten. Ja, sitten tämä vahtimestari sanoi. Jag ska be för dig under hela mötet. Tervetuloa seurakuntaan. Mä tulen rukoilemaan sun puolesta koko kokousta. Och vi upplevde hur Gud bara använde vaktmästaren. Ja men då ymmärsimme, että kuinka Jumala käytti tätä vahtimestaria. Så när folk kom in i kyrkan. Tai kokousavustaja. Että silloin kun mä tulin seurakuntaan. Så jag blev särskilt välkomnad. Niin kaikki tunsi, että hei, mua erityisellä tavalla toivottiin tervetulleeksi seurakuntaan. Och vaktmästaren sa, det blir ett underbart möte. Ja sitten hän sanoi, että tästä tulee ihana kokous. Och när jag steg in i kyrkan. Ja sitten kun minä tulin seurakuntaan. Så verkte jag en förväntan. Niin, kun mä sitten tulin saliin puolelle, niin mä huomasin, että siinä on odotus ilmassa. Vilken uppgift du än har. Minkälainen tehtävä sulla onkaan? Är den lika viktig? Niin se on yhtä tärkeä. Och vi kan inte fullfölja noll uppgift. Eikä voidaan suorittaa yhtään tehtävää. Om inte den helige ande över oss. Jos ei pyhä henki meidän kanssa.
Halleluja, hörni. Halleluja. Det var roligt att predika förr idag. Det ska inte vara roligt när man predikar. Ei saa olla hauskaa, kun julistaa. Men det ska vara både roligt och härligt. Se pitää olla sekä hauskaa ja ihanaa. Och det får vara både tårar och skatt. Se olla jopa kyyneleitä ja naurua. När dinnan går i TV7. Ja emättä siellä TV7. Herren Sande kom över henne. Niin, joka juonsi. Niin pyhä Henki tuli hänen yllänsä. Hon satt där på bänken och bara skrattade. Ja hän istui siellä penkillä. Och det var sannoliken inte något sånt där själsligt skratt. Ei ollenkaan sellaista joku teenäistä. Man upplevde hur Herren bara berörde henne. Ja man koettiin, että todella pyhä Henki, Herra kosketti hänen. Nu är Herren här. Nyt Herra on täällä. För att göra samma sak. Nyt on Herra täällä tässä. Herra, halleluja. Teidän kanssanne. Ska vänta ni från Jesus. Odotaanko Herraltaan jotain? Välkommen Heligande. Tervetuloa pyhä Henki. Du har varit ibland oss hela stunden. Hän on ollut täällä kanssamme koko ajan. Heligande gör underbara ting. Ja pyhä Henki tekee ihania asioita. Er pastor här var i ande redan från början. Pastorin oli jo tässä heti alusta hengessä. Så han gav ett par hälsningar redan i början. Ja tuli tervehdyksiä tässä alussa. Jag gillar det. Mä tykkään siitä. Jag tycker det är bra. Ja, så hyvä. För ibland ska folk sitta längtan ett helt möte innan man får möta Herren. Jotkut ihmiset joutuu odottamaan koko kokousta ennen kuin saa kohdata Herran. Det vore väl underbart om folk börjar bli frälsta in i början. Amen. Eikö se olisi ihan ihmiset jo pelastus heti siinä alkupuolella? Om anden föll innan vi börjar predika. Ja, man med sanan. Visst vore det härligt? Eikö se olisi ihanaa? Ja, men säger rädda predikanter, då kanske jag inte får någon tid. Ne sitter sanan ehkä, kun sit me ensam yhtään. Vi blir galna ibland. Det är han som ska leda oss. Ja, det här han pitää med. Det är han som ska välsigna oss. Han meitä siunaa. Så nu bara prisar vi Jesus. Nyt me vaan ylistämme ja kiitämme Herraa. Jag tycker vi reser på oss. Nosta ylös. Och vill du lyfta dina händer? Ja, jos haluat nostaa kätesi. Får du göra det? Niin saat tehdä sitä. Vill du dansa får du göra det. Jos haluat tanssia, ole hyvä. Vill du bara jubla inför Guds ansikte? Jos haluat riemuta Herran edessä. Det som du känner är bäst för dig. Mikä sulle tuntuu niinku oikein. Så får du göra det. Det jag bara vet att den heliga ande räcker ner sina händer till er. Mutta mä tiedän, että pyhä henki ojentaa oikein kättänsä meitä kohtaan. Älskar du Jesus? Rakastatko Jeesus? Nyt tackar jag dig. Att din heliga ande här. Kiitos Herra, rakas Jeesus. Tack att du ska uppmuntra denna församling. Kiitos, että sä nostat tätä seurakuntaa. Kiitos, että pyhä henki on täällä. Uppmuntra vännerna här. Ja nosta ja rohkaise ystäviä tuonne täällä. Far, att de ser skarorna människor bli frälsta. Näemme, kuinka suuria määriä tulee uskoon. Uppmuntra min tolk. Ja rohkaise tulkki. Och den församling han tjänar. Ja se seurakunta, missä hän toimii. Låt dem se skalor av människor. Anna heidän nähdä paljon ihmisiä. Komma till tro. Tuleva usko. Och helig ande. Pyhä Henki. Fall över denna stad. Lankia tämän kaupungin yllä. Helig ande. Pyhä Henki. Med alla änglar första du har. Ja kaikki ne enkelit. Sänd dina änglar till Helsingfors. Tulkoon enkelit Helsinki. Och låt din kraft börja komma över stan. Ja anna voimasi ja lankia tämän kaupungin yllä. Jag ber dig Herre. Minä pyydän rukoilen. Berör människorna idag. Kosketa ska helsinkiläisiä tänään. I Jesu namn. Jeesuksen nimessä. Halleluja. Halleluja. Det är en eld som finns omkring oss. Se tuli joka on meidän ympärillä. Det är en eld som är över oss. Tuli jo meidän yllämme. Det är en eld som vill tända dig. Se tuli, joka haluaa sytyttää sinut. Det är en eld som vill fylla ditt hjärta. Joka haluaa täyttää sun sydämesi. Det är en eld som vill hela dig. Joka haluaa parantaa sinut. Det är en kraft som är över dig. Se voima, joka on sun ylläsi. Förvänta dig Herrens härlighet. Odotta, että Jumala kirkas koskettaa sinut. Halleluja. Jag gjorde slut på oljan igår. Se öljy, tavallinen öljy, se loppui eilen. Ja, det finns olja där. Täällä on öljyä. Så vet ni vad vi ska göra så här? Nyt me teemme näin. Att om du vill ha förbön. Jos haluat esirukousta. Om du vill bli smord med olja. Ja haluat, että sinut voidellaan öljyllä. Och du behöver inte berätta för mig vad det gäller. Ei sun tarvitse edes sanoa minulle, mistä on kysymys. Utan du bara smörjer dig med olja. Mä vaan voidellaan sut öljyllä. Och den helige ande vet vad du behöver. Ja pyhä Henki tietää tasan tarkkaan. Och den helige ande kommer att vidröra dig. Ja hän koskettaa sinuun. Så välkommen i Jesu namn. Olet lämpimästi tervetullut tänne eteen.